Moro. Tällä kertaa laitetaan noin Valmetin kierteet kuntoon tuosta nostovarresta ja pääsette nauttimaan uudesta introsta. Ei muuta kuin pistetään video pyöriin ja hommiin. Suojelas. Ai, täällä on aina yhtä mukava mennä traktorille ja muistaa turvavarusteet. Tän pitäisi olla niin pehmeitä tän akselin, että en... No itseasiassa oishan tässä kyllä öljy, mistä ottaa vähän leikkuöljy. Tonne pitäisi poraa 16 puolikkaita reikiä ja katsotaan, miten Makita jaksaa. Se voi olla vähän haastetta. Mä poraan tän telineen ja teen kiertettä telineen paikalla. En mä, ton pultti on niin kova kiito yksi, mikä tossa on viimeinen jäljellä. Että mä annan olla sen siinä paikoillaan ja teen noin kierteet ja heitän pultit sinne paikoille ja mä käytän noita, en nyt muista valmistajaa, mutta helikoilikopio, minkä mä laitan tonne. Katsotaan noin kaksi etumaista reikää, että saadaanko me sinne tehtyä oikein kokoinen kierre. Laitetaan vähän tota kone eri asento. Noin. No. No, nyt se on pohjassa. Ja sitten katsotaan, jaksaako kone vetää kiertotapilla perään. Saadaan sinne insertti. Täytyy hakea se kiertosarja. Tampesin tänne ihan. Joo. Siellä on reikä. Tehdään sinne kierinsertti. Kierteitä tehdessä olisi suositeltavaa, että vetää vääntiöllä, mutta mä nyt vähän poikkeen omista suosituksista. Ai niin, mun on pakko hakea vääntiä. Mä saat, tää ei mene koneen istukkaan. No niin. Niinpä tietenkin. Se on haettava toi jakoavain sitten. Sitten toivottavasti mä saan sen alkuun. Sitten on kaikki hyvin. Tosta. No. Ei. Lähtee vinoon. No siitä. Se lähtee suoraan. Joo. Tarpeeksi suoraan ainakin.
kuinka syvälle me mentiin. Tää riittää syvälle. No, tämä tossa onnistui. On siellä kierre. Katsotaan miten käy. Laitetaan insertti paikoille. Ohjeiden lukutauko tossa noin. Onks se tarpeeksi syvällä? No. Sitten ohjesano käännä 90 astetta ja huita se. Ja pultti paikoille. Onhan tää vähän pitkä puutti tänne. Hommata lyhyemmät puutit. Tää on vähän turhan pitkä. Siellä olisi kierteet, kunhan saisi vain nyt tuomaan lisää puutteja. Mutta seuraava reikä. Ei me. Puree niin hyvin tää terä. Niin kuin tuollakin on katkenut pultti perässä. Kyllä. Eiköhän siinä jonkun näköinen kierrettä. Tehdään vielä. Oi. Tyy tehdä joskus kesällä, ei tästä. Tää ei nyt lähe. Kun ei näe näistä laseistakaan mitään, että saisi. Taisi olla 18 ennen terä, millä vetää toi alku. Ja tai koneella päästä painaa. Lasit huurus, niin mä en näe mihin toi hito tappi kääntyy. No kuulkaa semmonen homma, toi. Tää jää ensi kertaa. Toisaalta yksi ruuvi tulla tossa. Ettei käy mitään. Ai, mä en näe mitään. Pakit.
eihän se nyt mennyt ihan putkeen, mutta täytyy ottaa jossain vaiheessa rengas irti ja sitten tota, saadaan. Kato, kun mikrofonissa jotain häikkää, kun sieltä ei tule vasemmasta kanavasta juuri mitään. No joo, samapa tuo. Mun täytyy ottaa rengas irti joku kerta ja oikein tehdä tuo kunnolla. Ei toi tuo maasta käsitehdessä, tosta ei tuu humppaakaan. Niin. Mut hei, jos introvideo oli hyvä, niin peukkuu kanavalle ja kanavatilaukseen ja kommentteihin vaan ja kaikkea apua, mitä voi vaan keksiä. Niin katsotaan ensi kerralla, sit saadaanko pultti vaihtua. Se on moro!